Seminaarin viimeisen puheenvuoron aika Mikko Larkas pyysi, että hän saa esitellä Jukka Toijalan ja päätettiin nyt kuitenkin niin, että minä esittelen. Ja esittelin siis niin, että mun mielestä tässä kohtaa ihan työmies palkkansa ansaitsee ja aloitetaan ihan sillä, että hänet aplodit Jukka Toijalalle, joka on valittu Viron miesten maajoukkueen päävalmentajaksi. Se on upea asia koko suomalaisen koripallon ja sen arvostuksen kannalta ja älä nyt munaa. Ole hyvä Jukka. Kiitos. Viimeinen esitys. Toivottavasti löytyy vielä virtaa jokaiselle. Tuossa itse kun kiertelee seminaareja kuuntelemassa tai kuumassa, niin aina miettii niin, että jos esityksistä saa itselleen jotain, yhden asian, niin silloin on niin kuin saavuttanut jo jotain. Ja toivottavasti pystyn antaa teille jokaiselle jonkun yhden pikku yksityiskohdan, joka hyödyttää teitä sitten siellä omassa arjessa, missä se sitten ikinä onkin. Onkin. Voi olla niin, että toteatte, että mä en ainakaan tee, munausta mä en ainakaan tee, ja silloin tästä on ollut jotain hyötyä. Toiveessa oli Larkkaalta, että vielä lyhyt esitys, mutta katsotaan, että sehän riippuu, miten tästä lähtee etenemään. Eli aihe on HK harjoittelu pelikaudella, henkilökohtainen harjoitteleminen pelikauden aikana. Sitä voi tietysti, se on aika laaja aihe, ja sitä voi lähestyä monella eri tavalla. Mä lähestyn nyt sitä sillä tavalla, miten me lähdettiin niin tapauksena HVA, Helsingin Basketball Academy, miten me lähdettiin miettimään meidän tällä hetkellä kuluvaa kautta ja harjoittelua peilaten viime kesänä, että puhutaan siitä kohta lisää. Kohteliasti kuitenkin esittäytyä, eli mun nimi on Jukka Toijala ja valmentanut vuodesta 2006 lähtien. Tällä hetkellä toimin siis nuorten maajoukkueiden vastuunvalmentajana vielä tuon toukokuun loppuun asti HVA:n päävalmentajana ja sitten 1.6. alkaen niin siellä Tallinnan päässä Viron miesten maajoukkueen päävalmentajana. Koulutustaustaa löytyy niin, että olen kokenut luokan opettajaksi. Valmiaisen Ilen kanssa Joensuun yliopistossa aikanaan oltu samaan aikaan lukemassa kasvatustieteitä ja sitten tuossa näkyy myöskin näitä valmentajakoulutuksia, eli valmentajan erikoisammattitutkinto Vierumäärä 2010 oikeastaan viimeinen tutkinto, minkä tästä valmentamisesta on suorittanut. Koen olevani edelleenkin niin kuin opiskelijana täällä valmentajamatkalla ja tässä nyt otetaan yksi päivä siinä, että eten opin toivottavasti tästäkin päivästä tarvitaan lisää. Henkilökohtainen harjoittelu pelikaudella. Nämä on oikeastaan kahteen eri osa-alueeseen tässä. Jos puhutaan henkilökohtaisesta harjoittelusta, niin haluaisin jakaa tässä esityksessä kahteen erilaisen asian. Siihen, että miten sitä taitoa tai tekniikkaa kehitetään, on se sitten heittämistä, syöttämistä, puolustustekniikkaa ja niin edelleen. Ja koen, että siinä vaiheessa, kun harjoitellaan taitoa tai tekniikkaa, niin ne harjoittelut on tämmöisiä 1-0, 2-0 pienryhmäharjoitteita, joissa valmentaja keskittyy niihin pieniin yksityiskohtiin. On heittotekniikan hienossa, että on se jaloista lähtien siihen saattoliikkeeseen. Niin se on sitä taidon tai tekniikan kehittämistä tai sitten puolustuspelaamisessa erilaisia jalkatyötekniikkaan liittyviä asioita. Ja sitten toinen osa, mikä liittyy mun mielestä tähän henkilökohtaiseen harjoitteluun, on sitten se, että näitä tekniikoita ja taitoja on harjoiteltu ensin niin, että miten ne pystytään sitten siirtämään siihen itse pelitilanteeseen tai harjoitustilanteeseen, missä on sitten niitä erilaisia ärsykkeitä. 1-1, 2-2, 2-1. 3-2, 4-3, niin edelleen, jolloin nämä taidot ja tekniikat, joita nyt sitten harjoitellaan ensin ilman niitä ärsykkeitä, niin tulee sitten pieneen aikaan tai tilaan, jotta siirtyy siihen itse harjoitukseen.
Ja näin mä olen tätä esitystä lähestynyt, eli itse sen taidon tekniikan kehittämistä ja sitten jopa niin sen siirtämistä niin kuin erilaisiin pelitilanteisiin. Ja nyt sitten myöhemmin tässä näin, että mitkä ne määrät ja miten se suunnittelu menee niin, että voi todeta, että näin on myöskin sitten pelikauden aikana tapahtunut. Että se mene vaan siihen 5-5 pelaamiseen tai niihin peliharjoitteisiin. Kuten sanoin, käytän esimerkkinä tässä tämän vuoden HBA-joukkuetta. Kun tämän kesän jälkeen olen ottanut tämän joukkueen yhdessä muiden valmentajien kanssa vastuulle, niin tietysti tämä etenee tietyllä tavalla hyvin yksinkertaisesti. Ensin pitää katsoa, missä ollaan, lähtötilanne analysoidaan, mitäs pitäisi tehdä, mitkä on painopisteet tällä joukkueella, mitä lähdetään harjoittelemaan. Sen jälkeen tietysti suunnitellaan, mitä, missä ja milloin harjoitellaan. Päivätasolla, viikkotasolla, kuukausitasolla, kausitasolla, minkälaisia juttuja meidän pitää saada eteenpäin, että tuo lähtötilanne, koska ne kehitystarpeet paranee tai mennään eteenpäin ja pystytään auttamaan niitä pelaajia eteenpäin. Ja ainakin henkilökohtaisesti koen todella tärkeäksi sen, että myöskin dokumentoi, jolloin voin palata taaksepäin siinä, että onko oikeasti aidosti tapahtunut niitä asioita, ollaanko me harjoiteltu niin, kun me sovittiin, ollaanko me harjoiteltu niin, kun me koettiin, että meidän tarpeet on. Eli itse ainakin kirjoin jokaisen harjoituksen ensinnäkin sellaisen mustaan vihkoon, johon tulee sitten merkintä, mitkä ne harjoitukset on, tai mitä siellä tehdään, myöskin sitten se fiilis siitä reenin päätteeksi, että miten se harjoitus meni, ja sitten myöhemmin niin näytän, että mihin on laittanut ne ylös tuonne tietokantoihin. Eli ainakin omalta osaltani, niin jos mä näin tekisi, niin musta tuntuu, että mä jään vaan semmoiseen fiilispohjaiseen valmentamiseen, että ollaan me varmaan harjoiteltu näitä ja näitä asioita. Mutta ollaanko oikeasti harjoiteltu niitä asioita, niin siihen mä tarvitsen jotain myöskin käyttää pidempään tarpeeksi. Sanoin, että oltiin siis tässä analysoinnin tilassa. Ja HBA-pojista, niin itse asiassa oikein kaikki oli viime kesän nuorten maajoukkueiden mukana EM-kisoissa. 18-vuotiaat pojat A-divisioonassa ja 16-vuotiaat ja 20-vuotiaista pojista osa niin B-divisioonan kilpailussa. Ja tuossa on tietyllä tavalla numerisesti niin aika tyydyt faktat siitä, että minkälainen se kesä oli oikein osalla. 20-vuotiaat sijoitus 27, okei. Sen verran nyt tässä näin, että siellä sijoitus 27, niin varmasti kerro tässä ihan oikeaa faktaa, että missä Suomi 20-vuotiaissa pojissa oli, koska suurin osa 20-vuotiaiden poikien niin parhaimmistosta kilpaili universiaaleissa. 18-vuotiaat sijoitus 14, ja aina voi jossitella 18-vuotiaat pojat oli yhden neljänneksi päässä siitä, että olisi pelannut mitalipeleissä, mutta sijoitus 14 ja putoaminen B-divisioonaan. 16-vuotiaat B-divisioonassa siellä alemmassa loppusarjassa ja sijoitus 29. Sielläkin muutamia poissaoloja, mutta tiedetään, että me ollaan aika pieni koripallomaa, pienet harrastajamäärät, eli muutamat poissaolot saattaa vaikuttaa, mutta me ei haluta ainakaan lähteä itse taakse, että joku asia on vaikuttanut tänään. Tuossa näkyy aika tyyliä faktoja siitä, että minkälainen meidän hyökkäyspään onnistuminen noilla viime kesällä oli. Eli paljonko on tehnyt pisteitä per peli ja minkälaiset ne heittoprosentit on. Ja noi ei kyllä nyt niin kuin hirveästi mainittele ketään. Että aika tylyä kerrotaan siitä. Ja jos HBA:ta mietitään ja niitä poikia, ketkä siinä on, niin pitää ottaa tietysti vastuu siitä, että suuri osa pelaajista, jotka täällä maajoukkueessa on, niin on epäonnistunut viime kesänä ja pitää miettiä, että mistä se johtuu. Ja
edellisen päävalmentajan ja nykyisen staffin kanssa tehtiin analyysiä siitä, että meidän on muutettava painopisteitä siellä harjoittelussa siellä viikoittaisella tasolla, että vähemmän 5-5 ja vähemmän 5-0, vähemmän tämmöistä niin joukkojen taktista asiaa, että mennään takaisin niin siihen taidon ja tekniikan opettamiseen ja pistetään painopisteet siihen, että se tarkoitus, mikä itse asiassa sillä ohjelmalla on ollut, kun se on laitettu vuonna 2012 on aloittanut tämä ohjelma, niin on auttaa pelaajia kehittymään niin hyviksi kuin on mahdollista. Ja ehkä se on välillä siinä matkan varrella vähän hämärtynyt. Tämä oli semmoinen herätys viime kesältä, joka auttoi meitä tietysti siinä, kun lähdettiin tuohon analyysitilaan, eli mitäs meidän pitää niin kuin näiden poikien kanssa lähteä tekemään. Seuraava vaihe. Tietoturva syystä niin ei ole pelaajien nimiä tässä, koska ei lupaa käyttää heidän nimiä, mutta siinä on meidän 17 pelaajaa, nyt meillä on 16 pelaajaa siellä ryhmässä tällä hetkellä, mutta käytiin läpi, mitä lähdetään kukin pelaajakohdalla, missä on meidän painopisteet, niin kuin, mitä kukin pelaaja tarvitsee tämän pelikauden aikana, mitkä on ne tavoitetilat, missä heidän pitää mennä eteenpäin, jotta heistä tulee kansainvälisen tason pelaaja, jotta heistä voi mahdollisesti tulla miesten maajoukkue tason pelaaja myöhemmin. Näitä asioita pitäisi pystyä viemään eteenpäin. Joidenkin kohdalla selvää kaksi, koska on koettu niin, että nämä kaksi asiaa on niin tärkeitä, ettei meidän edes tarvitse miettiä sitä kolmatta kohtaa tähän näin. Mutta tämmöinen pohdinta pitkä päivä käytettiin läpi ja mietittiin, että mitkä on ne kohdat, mitä kukin pelaajan kohdalla meidän pitää pystyä auttamaan tämän kauden aikana. Ja näihin sitten palataan aina noin pari kuukauden väliajoin ja mietitään, että ollaanko me päästy eteenpäin. Jokaisen pelaajakaan on käyty myöskin tietenkin henkilökohtaisen tavoitekeskustelun siitä, että miten ne itse kokee. Ja yritetty sitä kautta myöskin saada heitä motivoitumaan ja sitoutumaan näihin samoihin ajatuksiin. Me ei tietenkään niin kuin olla niin ehdottomia, että me valmennuksessa kerrotaan, että näin ja näin se menee, vaan kyllä me kuullaan myöskin niitä pelaajia, niiden fiiliksiä, miten ne näkee. Kyllä nämä on ihan yhdessä hyväksyttyä ja saatu sitoutettua myöskin pelaajat näihin asioihin mukaan. Siellä on jollain painopisteet on fysiikassa, fyysisen puolen harjoittelussa, joillain ne liittyy joihin teknis-taktisiin asioihin, joillain ne liittyy erittäin paljon vielä ihan perustekniikan korjaamiseen ja sen jokisen. Mutta näistä on lähdetty näitä meidän poikien kanssa liittyy. Jotta me päästäisiin pois siitä, että mitä meistä niin tuntuu, niin me on otettu käyttöön muutamia apuvälineitä tähän meidän valmennukseen. Ensimmäinen on ollut se, että tietysti kun tulee itse pitkästä aikaa nuorten valmentamiseen, niin pitää tietää vähän, minkälaisia pelaajia valmentaa. Vaikka nyt viime kesänä kävin katselemassa nuorten maaotteluita ja toki on nähnyt HPA-pelejä aikaisemmin ja pääsin muutamalle matkalle mukaan vielä niin, että näkee vähän niitä tuolla arjessa. Niin minkälaisia pelaajia, minkälaisia oppijoita, minkälaista valmennusta tämä kyseinen pelaaja, näistä 16 pelaajasta jokainen, minkälaista valmennusta tarvitsee? Mitä se oppii? Jokainen tiedetään, että opitaan vähän eri tavalla. Joku oppii virheiden kautta kokeilemalla, joku oppii paremmin ryhmäharjoituksessa, joku oppii niin, että sille näytetään vähän videota, että se oivaltaa sen oman suorituksen, joku oppii että sille annetaan paperilla tehtävät ja se sitä kautta pystyy sen hahmottamaan. Eli on tärkeää saada ymmärrys siitä, että minkälaiset 16 poikaa meillä siellä on valmennettavana päivittäin. Tähän on käytetty apuvälineenä semmoista disk-analyysiä
diskanalyysiä, joka kertoo tota, niin, näistä nuorista urheilijoista paljon asioita, tota, joita valmennus on hyvä tietää. Toinen projekti, mikä meillä käynnistyi tuossa noin, niin on Olympiakomitea haki joukkuetta, joka lähtisi mukaan tämmöiseen kokonaiskuorman seurantaan ja uniseurantaan. Ja tämä uniseuranta oli semmoinen asia, mikä meitä kiinnosti etenkin tämän lukioikäisen pojan tota, niin valmennuksessa. Ja palataan siihen uneen vielä tuossa vähän myöhemmin. Meillä on ollut pieniä käynnistysvaikeuksia. Me on saatu sieltä jotain dataa käyttöön, mutta joita niin vielä vähän niin kuin harjoitellaan. Voi olla, että eteen on parempi niin, että tämä jatkuu vielä toisen vuoden, jolloin tota, niin tämä eka vuosi menee meille kyllä vähän tota, niin opettelemisessa ja tota, niin ymmärryksessä siitä, että mitä kaikkea se meille voi myöskin niin tulevaisuudessa tuottaa. Sitten meillä oli joku kolmas käyntäväline, jonka mä nyt unohdin tuossa automatkalla tänne näin, mutta tuota, niin ehkä se tulee mieleen jossain vaiheessa, mikä piti mainita tuossa vaan, mutta tuota, niin nämä on nyt ainakin ne jutut, mitkä meidän niin tästä suunnittelu- ja arjen yhdistämisessä on auttanut meitä hirveästi. Nyt ei vähän harmittaa itse, kun joku kolmas asia oli. Tässä nyt siitä oppimisanalyysistä pahoittelun englannin kielellä. Näkyy, en tiedä näkyykö, muutamia poimintoja. Kun nähdään niin kovin erilaisia oppijoita, kovin erilaisia niin kuin, käytännön vaatimuksia tietyllä tavalla, minkälaista valmennusta pelaaja niin kuin kaipaa, milloin hän pystyy niin kuin parhaiten tota, niin, saamaan sen valmennuksesta irti. Eli tota, sen verran selvityksenä, eli jos otetaan tuo ensimmäinen requires sensor encouragement, eli tota, tarvitsee vähän positiivista palautetta, positiivista rohkaisua, niin luvut on siis -5:stä 5:een. Niin tuolla on muutama pelaaja, jotka vitonen tarkoittaa sitä, että tarvitsee todella paljon rohkaisua. On epävarma itsestään ja sitten jos on tota, niin -5 tai jos siellä ei semmoista olekaan, mutta -3, niin on aika itsevarma ja itse tietoinen siinä mielessä, että ei tarvitse välttämättä sitä niin paljon. Siinä on 4 esimerkkiä siitä, että sitten on kaksi tota esimerkkiä itsestä, koska niin kuin miten pelaaja oppiiko niin, että antaa negatiivista palautetta ja kritisoi ja tota, vai tota, niin haittaako se häntä. Meillä on tuolla muutama 5:n pelaaja sielläkin, jotka ihan oikeasti tarvitsee niin kuin sitä, että pitää olla vähän siinä nätisesti sanottuna perseessä kiinni ja kuskuttamassa korvaa, että tämä ei nyt riitä. Pitää, että tämä on surkea suoritus, pystyy paljon parempaa ja pitää antaa se kritiikki, koska muuten se pelaaja niin kuin kokee, että siitä ei välitä tai se ei välttämättä pysty tota, niin, tai kokee, että häntä ei silloin valmenneta, jos ei hän saa kritiikkiä, niin hän on sitä, että silloin valmentaja ei välttämättä välitä. Eli hän kaipaa sitä. Voi olla taas joku tuolla -4:sena. Ja itse asiassa on pelaaja numero 12, joka tarvitsee tota, niin rohkaisua, jolla oli 5 siellä, että nämä niin kuin linjassa menee. Meille tämä on vain esimerkki, en tiedä saa yhtään kiinni tästä, mutta jokainen pelaaja on kuitenkin erilainen. Jokainen pelaaja kaipaa vähän erilaista lähestymistapaa. Ja olen käyttänyt näitä tukivälineitä sekä nyt täällä Suomessa, mutta myöskin ulkomailla. Ja kyllä on kovat erot, kun menet tuonne tota, niin, vähän itäblokkiin valmentamaan tai sitten valmentamaan suomalaista nuorta pelaajaa, niin kyllä ne tarvitsee hieman erilaista valmennusta, kun se kulttuuri on hieman erilainen, mihin ne ovat tottuneet. Ja tota, se on myöskin vaatinut muuta valmentajana sitten muokkautumista siihen, että edes, jotka mä oon nyt vähän tuntee, niin mä oon ensimmäinen, joka on kuitenkaan niin kuin välttäisi mun luonteelle niin ominaista, että mä tota, niin on kovin negatiivinen ja piskaa ja tota, on niin kuin koko ajan tota, niin arvostelemassa ja tekemässä
tämmöistä negatiivista ilmapiiriä, niin, niin voi olla, että ne serbialaiset pelaajat siellä Romaniassa olisi nimenomaan tarjonnut semmoista. Tai siis ei voi olla, vaan oli. Ja onneksi oli serbialainen apuvalmentaja, joka hoiti sitten, tehtiin työajankoissa sitten uusi miehitys. Mä hoidin ne, ketkä tarvitsivat vähän erilaista valmiita. Eli pois tietyllä tavalla mutusta ajatus siitä, että kyllä pitää tietää, ketä me valmennamme. Miten me niitä voidaan vastata? Miten me voidaan niitä auttaa paremmiksi pelaajista? Ja tota, niin, no, meillä on onnellinen tilanne, että voidaan käyttää tämmöisiä apuvälineitä. Totta kai jokainen meistä, niin kun tässä päivittäin tekee pelaajien kanssa työtä, niin oppii tuntemaan sitä pelaajaa ja tota, niin, myöskin oppii, että miten tämä pelaaja voi saada parhaiten apua muuta. Mutta tota, niin, tämä ehkä oikaisee niin aika paljon, että tajuaa, että miksi jollekin pelaajalle se huuto ei ole välttämättä paras vaihtoehto ja taas toinen taas oikeasti kaipaa sitä. Meillä ei ole tämmöistä Suomessa, tässä juttelin Jussin ja Jyrin ja kumppaneiden kanssa, meillä ei ole niin kuin tämmöistä selkeitä ohjekirjaa rakennettu, vaikka meillä on kyllä ohjeet nuorten valmentamisesta. Mutta maailmalla on Kanadassa, Vietnamissa, Australiassa, Amerikassa on tehty tämmöisiä guidelineja, miten tota, niin minkäkin ikäisiä nuoria valmennetaan. Ja tota, viimeisimpänä törmäsin tähän nyt tuossa joulukuussa, kun aloittelin siellä Virossa, niin törmäsin Viron liitto teki oman vastineensa, miten niin kuin minkäkin ikäisiä valmennetaan ja heitä tähän väliin. Mä oon ottanut taas englanniksi, mitä tota, niin, muutamat kohdat tästä näin, että miten 12-15-vuotiaat tyttöjä valmennetaan, miten 13-16-vuotiaat poikia ne kulkee käsi kädessä, kuinka monta tuntia viikossa, kuinka paljon pelejä vuodessa. Nyt mä heitän tämän tähän näin, että tämä on vaikuttanut myös taas siihen, että me suunnitellaan sitä kautta, niin me mietitään, kuinka paljon pelejä, kuinka monta harjoitustuntia viikossa, minkä ikäisiä poikia me valmennetaan nyt, ja mitkä on niin ne ohjeet, mitkä ne painopisteet on siinä harjoittelussa. Eli tuossa nähdään, että 13-16-vuotiaat, meillä on nuori noin 16-vuotias poika, jonka maksimipelit pitäisi olla kauden aikana 40-50 harjoittelutunnit viikossa noin 14-16. Painopisteet on nämä, mitkä ne tuossa on, että 25% ainopista kestävyyttä ja niin edelleen, joka tästä näkee ja voi lukea myöhemmin vielä. Ja itse asiassa meidän osalta niin tämä seuraava slaidi niin kertoo sen, että me valmennetaan tällä hetkellä 17-18-vuotiaita poikia, joiden ohjeistus niin kuin maailmalla aika lailla voi sanoa näin, että on se sitten tämä guideline tehty missä päin maailmaa vaan, niin on suurin piirtein tämä. Eli tota, niin 17-20 tuntia, jäi kysymästä Serbian kanta tähän näin, että tota, noin 17-20 tuntia harjoittelua ja pelimäärä vuosittain noin 50-60 peliä vuodessa. Meillä on tällä hetkellä 16 tuntia harjoittelua, 10 tuntia koripalloa, 6 tuntia fysiikkaa tai fyysistä harjoittelua tuolla näkemiitteessä perusviikko. Siinä mielessä pysytään noin suurin piirtein tässä ohjeistuksessa, mikä on, ja totta, niin pelien määrä pysyy myös suurin piirtein varmasti tässä. Tuossa vähän reilu viikko sitten itse asiassa, niin pelattiin Baltic Sea 16-18-vuotiaiden maajoukkue pelasi. On nyt ottanut poikien maajoukkueen ryhmät, jotka oli tuossa. Ja, niin, lokakuun ensimmäisestä päivästä tuohon joulukuun puoliväliin 10 viikon aikana niin katselin, että minkä verran meillä niin kuin nuoret pojat tällä hetkellä pelaa pelejä. Tämä on siis, kokonaismäärä piti olla 40-50, sanotaan noin 50. Ja tota,
siinä tietysti, niin jos ihan ääripää otetaan, että siellä on joku pelannut 26 peliä 10 viikossa. Vuoden pojilla 21 on suurin lukema 10 viikossa. 26 peliä tarkoittaa melkein 3 peliä per viikko. Sitten jos mietitään niitä ohjeistuksia siitä, että mitkä on niin painopisteet tässä, niin voi sanoa, että varmaan hänen osallaan ei ole hyvä, että harjoittelu ei voi olla sitä, mitä se ehkä tässä iässä olla. Joku voi sanoa, että joo, jossain pelissä pelas vain 3 minuuttia. Okei. Sitten ei se myöskään harjoitellut sinä päivänä. Voi olla, että se matkusti sinä päivänä Joensuusta Turkuun. Istusin 3 minuuttia penkillä ja hän pelasi 3 minuuttia ja taas matkusti takaisin esiin. Tämä on tämmöisiä, mutta mietin, että halusin mä heittää tämän tähän. Kyllä mä ajattelin, että mä heitän tähän, että mä lähden kohti sinne Viron karkuun. Jos joku käy kiukuttelemaan, niin tulkaa hakea sieltä sitten. Tämä on ihan kylmät faktat, ja tyttöjen valmentajien kanssa juteltiin myöskin, niin vaikka tähän tyttöjen lukuja heittänyt, niin samanlaisia lukuja. Tällä vauhdilla on jotkut pojat pelannut pelikauden aikana, niin reippaasti yli 100 peliä. Mutta mennään nyt tähän heitän tämmöisen esityksen, mitäs tämä nyt käytännössä meidän arjessa pitäisi tarkoittaa sitä, kun puhuttiin henkilökohtaisesta harjoittelusta pelikauden aikana. Tuossa jotkut on varmaan nähnyt, että miten tämä on rakennettu, tämä viikko-ohjelma tuolla Mäkelärinteessä. Ja niin kuin sanoin, 16 tuntia harjoittelua, joista 10 tuntia koripalloa ja 6 tuntia nämä pitää sisällä fyysistä harjoittelua. Nämä iltapäivän harjoitukset on jaettu tuossa tuolla tavalla, että maanantaina on enemmän niin kuin vähän siihen jälkimmäisen osaan, eli pelataan niitä pienpelejä, jos tulee niitä erilaisia ärsykkeitä. Sitten taas tulee tämä tiistai on enemmän nimenomaan sitä taidonhiomista, jossa niin tulee 1-0, 2-0 erilaisia tilanteita liittyen just siihen 16 pelaajan ryhmään, mitä kukin tarvitsee. Ja on jaettu niin, että puolet on tekemässä fyysistä harjoittelua ja puolet on silloin salissa, jolloin meillä on 2-3 valmentajaa, ja tarkoittaa sitä 2-3 pelaajaa per valmentaja, jolloin päästään ihan aidosti 40 minuuttia tekemään niin kuin henkilökohtaista harjoittelua keskiviikkona enemmän tai vähemmän. Sitten heittoharjoitus, eli tavoite on kuitenkin saada ilmoitettussa viikon aikana 1000-1500 heittoa niin kuin tämän kaiken päälle myös. Ihan joka viikko siihen ei päästä, mutta aika monena viikkona kylläkin. Tämä ohjelma niin kuin paras puoli on varmaan se, että päivät loppuu aika aikaisin. Jos sanoo, että yhdellä taktiikalla pääsee tuohon tahdolla, tulee kouluun, niin kuuden jälkeen on 2 harjoitusta tehty ja koulut hoidettu. Ja se mahdollistaa niin kuin ne monet muut asiat, mitkä tähän liittyy tähän henkilökohtaiseen harjoitteluun ja yleensä sen harjoittelun järjestelmään. Ja silloin, kun se päivä loppuu 6, niin tietysti voisi luulla, että ihan kaikille se ei mene, niin voisi luulla, että koulutkin sujuu paljon paremmin, on mahdollisuus tehdä niitä kotitehtäviä näitä kavereita. Mutta se mahdollistaa nuorille urheilijalle sen yhden asian, joka pitäisi olla, niin kuin on se uni. Ja unesta sen verran voi sanoa, että Suomessa on yksi maailman johtavimpia unitutkijoita, Henri. Mikä lehto se oli? Tuomila, joka NHL-joukkojen, oliko Nashvillen vai Kolumbuksen, taisi olla Kolumbuksen palkkalistoilla. Ja pitää paljon luentoja ja pitää paljon
saarnaan tästä unesta, koska kuitenkin totuus on se, että 90-95% palautumisesta tapahtuu sen unen aikana, että jos se nyt kun niin viikko-ohjelmaa katsoo, niin 95% tapahtuu joka tapauksessa palautumisesta tapahtuu sen unen aikana. Ja kun nuoret urheilijat tietää, niin kun ne tulee seuroihin tai kortemaajoihin, niin tietää täsmälleen mikä on se tarvittava unimäärä. Se on nuorelle urheilijalle voi sanoa 9 tuntia, noin suurin piirtein, plus miinus tunti riippuen vähän myöskin siitä henkilöstä, joka tuota, niin on vähän tuota eroja siinä riippuen ihmisestä, mutta noin 9 tuntia pitäisi saada yöuutta, jotta palautuu harjoittelussa. Ja aika jännää on sinänsä, että aika moni puhuu tavoitteellisesta urheilumisesta, aika moni puhuu tota, niin, kuinka paljon harjoittelee, mutta laiminlyö tämän unen niin täydellisesti. Ja jos niin unohdetaan unin sanan, vaan puhutaan palautumisesta, ja se 5% niin kuin unen ulkopuolelle, mitkä, ja se 5% siitä, mitä siitä palautumisesta, niin siihen ollaan valmiita satsaamaan kyllä kaiken näköisiä tota, niin, palautumisjuomia, palautumispatukoita ja niitä näin. Miljardi viisas. Sillä on 5%. Ja kunnianhimoiset periaatteet. Ja tämä ohjelma tässä nyt pitäisi tarjota sen, että tiedän, että se ei ole joka paikassa mahdollista, että mä haluan voittia yhden. Tiedän, että näitä työvuoroja, jotka alkaa junnilla, alkaa harjoitukset 8 tai jopa 9, sitten tullaan kotiin kello 11, pitäisi syödä jotain. Aamu pitää lähteä sitten seuraan niin heittoharjoitusvuorolle 7 liikkeelle, niin se ei vaan toteudu. Se ei vaan välttämättä toteudu joka paikassa. Meidän pitäisi pyrkiä tietysti siihen, että me pystyttäisiin rakentamaan näitä ohjelmia niin, että etettäneet tai harjoittelua, mutta me ymmärrämme, että se ei vaan toteudu. Ja tuota, Stanfordin yliopisto ei tee hirveän huonoja tutkimuksia yleensä, ja ne teki tuota, tämmöisen tutkimuksen oman koripallojoukkojen kohdalla, jossa ne otti tämmöisen uniasiantuntijan sinne mukaan ja tota, ne sai näille pelaajille niin kuin erilaisilla keinoilla niin tota, kasvatettua joukkojen muuta 6,6 tunnista, joka on aivan hämmästyttävä pieni määrä, 8,5 tuntia samaan aikaan joukkojen heittotuntit nousi noin paljon. Tuohon tarvii tehdä aika pirun paljon heittoharjoittelua, että tuommoiset niin kuin prosentuaaliset kasvatukset saa aikaiseksi. 10% kolmoset ylöspäin. Joku voi sanoa, että sattumaa voi olla, mutta kyllä mä ainakin kokeisin. Nyt mä sanon siitä tota, meidän seuraamasta Polarin kanssa. Ja meillä oli kyllä Hannan ja valmentajien kanssa, niin oltiin aika skeptisiä siitä, että miten nämä meidän pojat. Tämä meidän ohjelma mahdollistaa sen, että pitäisi saada hyvät työunet, kun tulee aamulla. Ja vähän niin kuin mietittiin, että mitä tehdäkään, että saadaan näkeä tässä tutkimuksessa. Tota, niin lähdettiin katsomaan minkälaista laatua. Ja, tota, 10 poikaa on siinä seurannut mukana ja sanotaan, että 70-80% niin säännöllisesti pystyy hukkumaan kuitenkin se 8-10 tuntia. Joka oli meille niin ihan positiivinen signaali. Joku on laittanut sen koiralle semmoisen tota, niin mittarin tai sitten ei ihan oikeasti nukku. Se oli niin kuin hyvä signaali siitä, että kyllä ne, niin kuin tämän osa-alue myöskin on tässä saarnoista poiminut ja haluavat siihen myöskin tota, satsata. Näitä unetutkimuslaitteita, tämähän on myöskin aika hyvä kysymys. Mä sanoin, että 5% siitä palautumisesta, niin siitä on tehty kysymys, että kyllä tästä unestakin on tehty. Ja sen pitkäämisestä on tehty aika hyvä viisi. Kaikki laitteita löytyy nykyään rannekkeita ja soituksia ja kelloja, jotka pystyy tuottamaan jonkunnäköistä dataa. Ja tota, niin voi olla, että joku tuottaa tarkemmin kuin toinen. Mutta kyllä siitä niin ainakin jonkunlaisen kuva saa omasta unesta. Mä nukun ainakin henkilökohtaisesti aika liian vähän, sen mä oon huomannut. Huomannut huonoja työunia. Että mistä se johtuu, niin se on vielä selvittää. Hyvä. Siinä ihan alussa lähdettiin siis liikkeelle siitä, että mitä tota, niin meidän pitää harjoitella. Me tultiin siihen viime kesään ja päätöksiin siitä, että päätettiin siitä, että
oikean puolella, niin, niin nimenomaan hyökkäyspään taito, hyökkäyspään heittotaito, hyökkäyspään henkilökohtaisen taito tarvitsee ihan selkeästi lisää harjoittelua. Käytiin niitä henkilökohtaisia tavoitteita läpi. Viikko-ohjelman tasolla tarkennettiin vielä näitä, että mitä harjoituksia tehdään milloin. Ja sitten se seuraava vaihe mun mielestä oli se, mitä ainakin henkilökohtaisesti pitää seurata ja toteuttaa näin. Ja miten niin henkilökohtaisesti on toteuttanut, niin on tämän näköinen seuranta joka kuukaudesta. Ei välttämättä näy ihan kaikille. Tuossa on meidän lokakuun seuranta siitä erilaisilla väreillä pahoittelut punavihreille sokeille, jos en näe, niin olen pahoillani siitä. Punainen harjoituksessa on aina jotain fyysistä harjoittelua. Vihreä on peli. Keltainen tai keltaava väri on niitä henkilökohtaisen taidon harjoittamista, jossa ei ole niin kontaktia, jotain taito-ominaisuutta, liikkeitä, heittoa tai muuta vastaavaa, mitkä liittyy siihen meidän 16 pelaajan tavoitteisiin, mitä jokaisella halutaan tehdä. Ja sitten siniset harjoitteet on semmoisia, joissa näitä taitoja sitten harjoitellaan erilaisissa tilanteissa. On ne sitten 1 vastaan 1, 2 vastaan 1, 4 vastaan 3. Pienellä edulla rakennettuja erilaisia harjoitteita, joissa pelaajien pitää pystyä omia taitoja kehittämään niin, että tekee oikeita harjoituksia. Katselette tuossa niin koko kuukauden, niin meillä on 500 nolla harjoittelua, jota tietysti sitten niin kuin mietin omasta muista seuroista, on se ollut sitten Puolassa tai Romaniassa, niin sitten tulee tehtyä aika pirun paljon. Niin taisi olla tässä kuukaudessa, taisi olla 10 minuuttia 500 nolla joku harjoitus, jossa yritettiin niin kuin miettiä vähän taktisia asioita. Totta kai pienpeleissä niitä tulee, mutta painopisteet ovat nämä. Ja tämä sitten tietysti niin kertoo meille kuukausitasolle, että ollaan tehty niitä asioita. Se, että juttelin tuossa Vileni Juuson Amikan miehen kanssa siitä, että kyllä mulla on kovin useasti kuitenkin aika mikä se nyt suomalainen sana tähän on, niin kuin semmoinen niin kuin riittämättömyyden tunne. Ja vaikka me niin kuin näin tehdään, niin tuntuu, että pystytäänkö me aidosti oikeasti, tehdäänkö me nyt oikeita asioita 16 puolella kanssa, viedäänkö niitä eteenpäin. Ja sitä aina välillä pitää palata näihin tässä näin ja miettiä, että onko toteutettu nyt sitä meidän suunnitelmaa, ollaanko kärsivällisiä siitä, tehdäänkö oikeita asioita, koska sitten tulostahan ei niin kuin tässä lokakuussa tai marraskuussa tai semmoista, niin ei sitä välttämättä heti näe. Se tulos tulee jossain siellä joskus. Ei meillä ole semmoista mittaria kuin just tässä näin, millä me voidaan mitata että ollaanko me mennyt aidosti eteenpäin. Ehkä ensi kesä kertoo jotain. Sieltä tulee nuorten maajoukkueen valmentajat, Larkasia, Tupamäki ja Lohikoski, ja sanoo, että päin helvettiä meni taas. Ei nämä ole mennyt eteenpäin yhtään. Tai sitten tulee sanoa, että no toi on kyllä mennyt vähän eteenpäin. Ja sitten pitää tehdä päätelmiä siitä, että mitä voidaan kehittää tätä meidän toimintaa tai tämä ei mennyt hyvin. Ja tässä se riittämättömyyden tunne tulee, kun tietyllä tavalla sä et tiedä, että onko tämä nyt ihan oikeasti vielä niin kuin uskomus meillä on siihen, että tehdään nyt niin kuin paremmin asioita ja oikeammin asioita. Mutta ei meillä ole mittari se, että miten meidän topo vastaa HBA-keissikään. Ei se kerro siitä, että meillä on mitään, koska sille tuloksellahan ei ole niin kuin pitkässä juoksussa mitään merkitystä. Ei sillä ole mitään merkitystä, minkälaisen tuloksen HBA tekee pelissä. Älkääkö ymmärtäkö väärin, totta kai kilpailutapahtumaa mennään harjoittelemaan kilpailemista. Mutta pitkässä juoksussa siihen, että BSB, jota me tavoitellaan auttaa niitä yksilöitä eteenpäin, niin siinä tuloksella ei ole mitään merkitystä. Tuossa vähän purettuna nyt tiivistelmänä sitä, että mitä nämä tuossa edellisessä, siellä on lyhenteitä siitä, että mitä mikäkin on, niin kuin, minkälaisia harjoitteita. Totta kai niin kuin jokainen harjoite on aina vähän erilainen, mutta mitä ne niin kuin tarkoittaa, kun puhutaan kohdennuksista ja viimeistelystä ja mitä on 2-0 harjoitteet, minkälaisia syöttämiseen liittyviä asioita on. Ja sitten nämä pelipaikkakohtaiset harjoittelut.
harjoittelut, että minkälaisia tilanteita siellä demonstroidaan takamiehille, laitureille, isoille liittyen erilaisiin tilanteisiin, mitä pelikentällä syntyy takamiehille, miten ne hyökkää erilaisia palloskriinin puolustuksia vastaan, minkälaisia ratkaisumalleja niillä on, sitten minkälaisia syöttömalleja niillä pitää olla siinä. Näitä taitoja sitten harjoitetaan siinä. Ja sitten nämä kontaktitilanteet, jos sitten niin lähdetään rakentamaan niitä, niin minkälaisia yksi vastaan yksi grillejä siihen on rakennettu. Skippisyötöstä lähestymisiä, jahtaamistilanteita, tilanteita, joissa annetaan puolustukselle pieniä, tilanteita, joissa annetaan hyökkäykselle pieniä, ja sitten pitää pystyä siitä niitä taitoja kehittämään, mitä ilman kontaktia harjoitellaan. Erittäin hyviä tilanteita koriskentällä. Meidän yksi pääharjoitukset on 4-3 harjoitus. Koko kentän harjoitus, jossa yksi kaveri tulee myöhässä tai 5-3. Jossa pitää aika nopeasti kuitenkin. Jokainen tietää, että siinä ei monta sekuntia aikaa, niin pitää pystyä tekemään oikeita ratkaisuja. Pitää pystyä löytämään, kun on etu, niin pitää pystyä joko käyttämään tai ainakin monistamaan sitä. Näitä tilanteita syntyy koriksessa koko ajan. Nämä riilit on ollut varmaan eniten käytössä. Sitten 4-4-3-3 ja jopa 5-5 niin, että annetaan hyökkäykselle pieni etu ja puolikentän harjoitteessa. Siitä sitten taas sanomataan, on se sitten korin lähellä tai tuossa kaaren päässä. Minkälaisia valintoja siitä voi tehdä ja miten niitä etuja pystyy sielläkin myöskin hyödyntämään ja sitten myöskin monistamaan. Nyt puhun tässä siitä kontekstista, joka on siinä liittyen Mäkelä-rinteeseen ja HPA:han. Ja esitellyt teille tässä vähän sitä meidän arkea ja maailmaa, missä me siellä pyöritään. Niin kuin sanoin tosiaan esityksen alussa, niin jokainen työskentelee aina erilaisessa ympäristössä ja kaikki ei ole mahdollista ja joitain esteitä, joita ei ole mahdollisuus kaataa tai parantaa ja viedä sitä omaa arkea eteenpäin. Haluaisin esitellä tämmöinen malli niin täällä, miten me ollaan tekemään tässä nyt tätä viimeisen 5 kuukautta Helsingissä ja mitkä ne ratkaisut on, mitä me ollaan tehty. Voin puhua myös seuraavaksi vähän erilaisista kontekstista. Toivon, että jokainen pohtii niitä omia konteksteja ja omia ratkaisuja ja yksilöitä, ketä valmentaa ja mitä tarpeita ja mitä juttuja he tarvitsevat. Niin kuin sanoin tuossa aluksi, niin ensinnäkin se yksilön valmentaminen, kun valmentaa suomalaista pelaajaa tai valmennetaan jostain muusta kulttuurista tulevaa pelaajaa, se on hyvin erilaista. Ja on ollut todella silmiä avaavaa päästä valmentamaan erilaisia yksilöitä erilaisista kulttuureista. Ja se on auttanut myöskin sitä tänne Suomeen palaamista. Tuossa on 3 esimerkkiä Romaniasta. Nämä oli silloin 18-20-vuotiaat pelaaja Dragos, George ja Andrei. Kaksi on noussut miesten maajoukkueeseen sieltä. Nyt puhutaan siis semmoisesta kontekstista eli ympäristöstä, jossa pitää laittaa tämän viikon perin. Koska ensi viikolla ei välttämättä taas työpaikka. Jos hän vielä tämän viikon, niin ainakin seuraavan viikon perin pitää mennä. Oli jännä mennä tuommoiseen, jossa näistä nuorista ei välitetty ollenkaan siinä. Ne oli 10, 19, 18 pelaajia siellä harjoituksessa. Se
koen niin tärkeimmäksi onnistumisen tuolla maailmalla koen sen, että on pystynyt näitä jokaista auttamaan kehittymään siellä pelaajana. Pystyy sitä organisaatio myöskin auttamaan niin, että minulla oli siinä Teuvassa serbialainen fysiikkavalmentaja. Serbia on tämmöistä aika useasti. Serbialainen fysiikkavalmentaja, joka kun mä tein häntä, ei ne meille voi tehdä yhtään peliä, ei häntä kiinnosta noin. Ne tekee asiakassa, tekee mitä tekee. Ja todettiin, että voi, että niin voimatason pannutaan kaikilta niin ihan järjessä. Ja sain Suomesta meidän fysiikkaohjelman, jota ruvettiin sitten tekemään 2-3 kertaa viikossa ylimääräisenä salaa tältä fysiikkavalmentajalta. Ja samoin niin Dragos tuli kello 7 aamulla tekemään ylimääräistä harjoitusta, totta, koska piti mennä kouluun. Darvish ja Arjon tällä hetkellä molemmat seuraa NCAA-polkua. Darvish on siellä yliopistossa ja Arjon Lehighissa. Tämmöisiä pieniä onnistumisia siitä, että mä toivon, että jokaiselle tulee tässä valmentajuralla. Mä oon tosi iloinen ja ylpeä näistä pojista, että pystyttiin niin antaa niille jotain sykäyksiä. Mutta se kulttuuri. Siinä kun lisättiin näitä harjoituksia, ja sitten yksi päivä, kun tämä Darvish ei tullutkaan, niin se tullutkaan harjoituksia. Mä olin, että missä sä olit seuraavaksi, missä sä olit? Missä tullut tekemään sen ylimääräistä? Sanoin, että coach, että me ollaan Romaniassa. Ei me ihan niin tosissaan ole urheilukaan, ainakaan koriksen. Että sun pitää ymmärtää, että me ollaan nyt Romaniassa ja me ollaan Suomessa. Teillä on Lauri Markkanen ja kumppanit. Ei tää on meille niin tärkeä. Meillä on tässä muitakin. Niin se oli taas herätys siitä, että kulttuurit on kovin erilaisia ja valmennetut on kovin erilaisia. No, Darvish on tällä hetkellä siellä yliopistossa loukkaantuneena, koska hän on napannut 5 kiloa ylipainoa, meni jenkkeihin ja syönyt vähän burgereita. Mutta kodin se ei ole niin tärkeää. Puolasta taas, niin voi sanoa, että suurimpia ilonaiheita itselleni oli 3 nimeä, Orenda Veljekset ja sitten Sebastian Romppa, josta voi tulla joskus ihan oikeasti maailmukkojen ykkössentteen. Niin voidaan miettiä sen, että mitä valmentaja voi jollekin antaa. Oli 3 kuukautta tuolla ja hävittiin pelejä liikaa ja sen jälkeen vain antaa mennä. 3 kuukauden aikana sanoin, yksi asia, minkä voin sanoa rehellisesti, pystyin antamaan, oli se, että Lukas Kolenta, joka on 99 syntynyt poika B-divisionan NBA-draftista puhuttiin jossain vaiheessa, että ei tarvitse kyllä enää olla NBA-listoilla. Mutta mä pystyn ottamaan yhden asian näin. Sen sijaan, että mä menin Rennestä kotiin, ottaisi pelaamaan, niin mä en edes tiedä, mitä ne pelit on, siis jotain PlayStation-peliä, missä tapellaan ja ammutaan ja räsittää ja kaikkea muuta vastaan. Jotain harrastin, niin se rupesikin seuraamaan koripalloa. Sanoin, että jos sä haluat tulla ihan oikeasti niin kuin Euroliigatason, NBA-tason pelaaja, sun pitää ruveta katsoa ja opiskelemaan tällä. Se oli mulle suurin ilonaihe oli se, että se edelleenkin saattaa lähettää viestiä, että katsotko Euroliigasta toinen tommoinen, sitten näin tuon pointin tekemään noin. Ja pieniä onnistumisia siinä valmennuksessa. Miksi mä haluan jakaa näitä tässä näin, on se, että puhuin siitä riittämättömyyden tunteesta, että meillä on 16 poikaa siellä Mäkelän rinteessä ja teillä on omia tyttöjä ja poikia siellä kaikkeenkaan kannattaa ja voi yrittää ja pitää pystyä auttaa niin kuin voi olla sen onnistumiset on pienempiä, toistenkaan on suurempia. Jostain tulee maailmalle pelaa, joku lähtee maailmalle, jostain tulee hyvä ihminen, joku oppii jonkun jutun tässä näin, oppii elämään kurinalaisesti, pysyy pois sieltä tai täältä. Mutta kaikille on kuitenkin jotain annettavaa. Pitää vaan ymmärtää, kenenkään on tekemisissä ja mitä kannattaa kenenkin kanssa tehdä. Lupasin, että selvinnyt, että olet tunnissa. Mulla on periaatteessa mun saarna alkaa olla ihan kohta paketissa. Sitten mä lupasin, että se räikkää kahvaa.
lupasin, että vastaan tänään vielä Suomen koripalloliiton nuorten valmennuksen vastaan täällä kyllä kysymyksiin liittyen tähän esitykseen ja tähän henkilökohtaiseen harjoittelemiseen. Ja vastataan jo muihin kysymyksiin. Mutta mun osalta niin tämä oli tämmöinen, niin kuin sanoin, tätä voi lähestyä monelta eri kannalta, mutta näin mä ajattelin tämän henkilökohtaisen harjoittelun. Haluaisin näyttää teille mallin, miten me on sitä purettu. Ja toivottavasti teille siitä jotain teidän arkeen mietittävää tai pohdittavaa, että mitä voisi ottaa. Toivottavasti jokainen saa jonkun yhden asian, mutta niin sanoin, ehkä niin, että toteaa tuota vain ainakaan teille. Tai sitten tuossa kun voisi olla näin jaostaa, että se voisi olla meille toimintavista. Mä sain ainakin. Kiitos siitä. Mitä sä sait? Se on henkilökohtainen juttu. Okei. Voidaan puhua siitä. Puhutaan. Kysymyksiä Jukalta. Siellä. Voi huutaa. Mä pistän mikrofonin, niin kaikki kuulee kysymyksiä. Jussi Immonen. Kiitoksia, hieno esitys. Tuohon harjoitteluun liittyen, niin minkälaisia keinoja teillä on tuon harjoituskuorman seurantaan? Onko jotain subjektiivisia mittareita tai mitä te olette käyttäneet? No se polarin seurantamalli kertoo meille myös sen, niin kuin tietotavalla sieltä saadaan se, että missä kuka alkaa lähemmin niin punaista tietotavalla sen rasituksen kanssa. Niin kuin sanoin, niin se ei vielä ole ihan niin hyvin meillä hallussa kuin se pitäisi olla. Mutta että siitä nähdään niin kokonaisrasitusta. Meillä kyllä niin Jussi tietää itse varmaan sen vastauksen myös siihen, että meillä kyllä kuormaa kontrolloi yksi ihminen. Hän on lähemmäs 70-vuotias fysiikkavalmentaja, jonka absoluuttinen silmä erottaa sen, että milloin pitää harjoitella lisää ja milloin pitää vähän keventää. Ja hän kontrolloi tämän fysiikkaharjoittelulla niin sitä kuormaa. Tietysti voi olla, että jonkun syömään niin harjoitellaan todella paljon ja raskaasti ja kovalla intensiteetillä. Voi olla, että jonkun syömään taas ei, mutta meillä on ollut hyvä tilanne siinä, että pitää kohuttaa puuta, että meillä ei ole ollut yhtään niin kuin vammaa, joka liittyisi harjoittelemiseen tai harjoittelemattomuuteen. Et meillä on yksi vamma, joka tuli siitä, että pelaaja tuli alas jonkista ja tyysyi käsi tuossa raudalla ja tuli kyljellä ja käsi muuttui alla. Ja yksi nenä on muuttunut, mutta on sitten taas jonkisia kontaktia. Miten sitten tämmöisissä henkilökohtaisissa keskusteluissa sitten niitä subjektiivisia kokemuksia, miten he kokevat sen kuorman päästään siihen käsiksi? No joo, kyllä me sitä yritetään niin kyllä tietysti näkee aika monen kohdalla näkee niin sen, että kuitenkin yritetään sitä ruumia aika useasti kiristää ja jos niin tuntuu, että nyt ei kyllä lähde. Nyt ei lähde. On meidän semmoisiakin kertoja ollut, että pannaan reenit poikki. Tänään täällä lähde. Okei, otetaan huomenna uudestaan. Nyt ei niin näyttää, että niin väsynyt. Mutta jostain syystä meidän haastavin päivä, pitäisi olla meidän paras harjoituspäivä, on toi. Meidän haastavin päivä on tiistai päivä, mikä pitäisi olla meidän paras harjoituspäivä. Tiistai aamu ei lähde käyntiin millään. Ei vaan lähde yleensä käyntiin millään. Ja sitten on monta kertaa mietitty, kun on ollut niin huono kuin aamuharjoitus, että kannattaako meidän tulla illalla. Joka kerta on tultu ja joka iltaharjoitus on ollut hyvä. Sä tiedät enemmän fysiologisesti, minä en tiedä mistä se johtuu, mutta tiistai aamu on meille tosi haastava päivä niin harjoitellaan. Siinä on niinku tavoitteita niinku ton harjoituksen sisällä aika paljon ja se ei välttämättä aina lähde käyntiin. Mutta sitten on niinku muuta, jos puhutaan yksilötasolta, niin siinä on 2-3 kaveria, joille on annettu niinku vähän pidennettyä vapaata jossain vaiheessa, näkee, että alkaa olla niinku. Ja sitä tukee kyllä nämä polarimittaukset myöskin, nyt alkaa olemaan niin kuin kuorma sekä koulun että siviili ja koriksen suhteen, niin alkaa olemaan ehkä ihan liian kova. Just näin, että se niin kuin koulu ja kaikki muukin kuorma sekä. Kyllä, siihen liittyy aika paljon. Kiitoksia. Kiitos. Eteen.
Joo, kiitos myös hyvästä esityksestä. Mä kiinnostan toi kesään odottaminen niin kuin tuloksesta, niin onko teillä jotakin kontrolliharjoituksia tähän henkilökohtaisen taidon, esimerkiksi nyt heittotaidon juttuihin? No, aika vaikea tehdä niin kuin kontrolliharjoitusta. Tai en ainakaan keksinyt siihen vielä semmoista. Ja sitten toinen juttu on niin kuin se, että jos yritää ja on tuossa noin, niin on niin kuin vaikea, jos nämä numerot oli tuolta kesältä, niin oli aika surkea. Mittariksi ei käy esimerkiksi se, miten pelaaja heittää miesten ykkösdivisioonan alassa. Et samat pelaajat, jotka niin kuin on heittänyt tuolla, niin saattaa heittää 40-45% kolmosen tähän puoleen kauteen mennessä. Ei se mulle ainakaan vielä kerro sitä, että se on niin absoluuttisesti. Voi olla, että se, niin se kilpailutaso itse asiassa divari alassa, mutta vaan ei jostain syystä niin EM-kohdallaan niin ehkä ei toimi riittävän hyvänä mittarina. Että totta kai niin kuin, kyllä me lasketaan niin näitä määräheittojakin ja kyllä siinä näkee se yhden pojan osalta, joka nyt oli mun mielestä 18-vuotettu maajoukkueen yksi parhaimpia pelaajia tuolla Baltikissa, niin on nostanut niin kuin omien toistoheittojen tarkkuutta niin kuin selkeästi yli 10%, että se alkaa kyllä näkyä myöskin peleissä. Mutta että ei, jos sulla on hyvä kontrolliharjoitus, niin voidaan jutella myöhemmin siitä. Ei, en mä osaa sanoa, että meillä on semmoinen kontrolliharjoitus. Kyllä se peli ja ne pelitilanteet, ne harjoitustilanteet, jossa niitä peliä niin simultoidaan, niin ne ehkä kertoo sitten enemmän, että alkaa tulee niin oikeat valintoja, tulee oikein voitettuja tilanteita ja muuta, että ne kertoo ehkä enemmän. Vielä kysymyksiä. Voisin mielipiteen kysyä. Ota Mara mikki. Mä kysyisin sun mielipiteen. Seuranneena näitä jenkkiurheilijoita, jenkkielämää ja Yrjö Vuoren esitystä täällä ja kirjassa kirjoittikin näistä jenkkiurheilijoista, jotka ensinnäkin nukkuu helvetin vähän, syö roskaruokaa, jatkuvasti juo lintsaa ja sitä, että miten ne on niin kovia urheilijoita ja ne niin kuin raiskaa. Syö raskattuja perunoita ja sun muuta. Miten sä niin kun näet niitä jenkkiurheilijoita? Tai sitten siellä maassa, missä sä oot itse ollut Puolassa ja... Romaniassa. Miten se toimi se paketti siellä? No, kyllä me varmaan ollaan sanotaan, että meillä on ihan näitä tasoituksessa. Nyt ei kukaan tiedä, kuinka hyvin urheilijoita nämä olisi, jos ne eläisi vielä paremmin, kuinka kova niiden katto. Että kyllä kuitenkin kaikissa on kysymys siitä, mikä tuolla on lukea tuolla tuota seinällä, että jokainen pystyy niinku pääsemään sinne oman niinku huippuunsa. Ja onhan mikä on varma asia, kun se syöt epäterveys tai ei nukku, niin ei se, että se silloin pystyy urheilemaan myös sillä omalla parhaalla tasolla. Se on ihan parhaalla juttuja. Että totta kai näitä juttuja kuulee, jutut on juttuja, mutta Wayne Gretzky niminen jääkiekkoilija söi joka peli ennen hampurilaisen siinä kahvilassa, kun tuli Edmonton, niin mä pistin sitten 3+2 joka ilta tiskiin NHL:ssä. En minä tiedä, onko ne tarina tai pitäisi paikkansa, mutta sanoin, että ei ainakaan, jos meillä on niissä absoluuttisille huipulle taistella, niin ei varmaan kannata antaa näissä asioissa liian, mutta tai ei kannata antaa tasoista. Se, että jos joku muu tekee niin ehkä hän on siihen varaa. Nyt varmaan täytyy edes sanoa, että mä oon niin varmaan maailman huono ihminen, kun mä puhun jenkkiurheilijoista muista. Mua ei niin kuin NBA, koska kiinnostaa hirveän paljon. Lauri on ollut mutta enempää tai vähempää. Mä seuraan mieluummin niin myös Euroliigaa on paljon siistimpää koriksessa. En mä niin kuin tiedä heidän elämänmenostaan hirveästi. Mutta entä tuollaiset palautumisharjoitukset ja se, että jos ne Romaniassa poikia väsytte, niin panninko reeniä ja poikkia lähetään vekeen ja... Ei. Et siellä sit treenataan. Sitten kun ollaan siellä ammattilaisella, se puuttuu tää inhimillisyys niin varsinkin tuolta idästä päin, niin aika totaalisesti vielä. Ja kyllä siellä joutuu niin omaa valmennusfilosofiaa ja mentaliteettiin myöskin, niin kuin, vaikka se sä et voi viedä sitä suoraan, vaan pitää kunnioittaa kulttuuria myös.
Et se voi mennä kertoa niille, että tämä on täysin päin persettä. Sä voit viedä sinne pala kerrallaan niin kuin asioita ja yrittää opettaa ja viedä, mutta ei voi mennä sinne sanoa, että teette kyllä kaiken ihan helvetin. Ja sitten me ruvetaan tekemään tästä päivästä näin ja näin. Kyllä pitää kunnioittaa sitä kulttuuriakin vähän aikaa, muuten mä oon siellä vielä yhden aikaa, kun on saanut äänensä. No niin, Jukka. Ja heittona on tuossa tuohon heittoharjoitteluun se, että jos lähdetään siitä tilanteessa, että me siihen prosenttiin, mitä meillä heitetään harjoituksissa, jos me hyväksytään kaikki heitot siellä. Jos tehtäisiin niin, että hyväksytään vain ne heitot, jotka menee sukkaan. Kun olen ollut katsomassa teidän harjoituksia, olen ollut katsomassa teidän matseja ja niin päin pois, niin eturauta on aika tuttu väline siinä tilanteessa. Nyt jos lähdettäisiin siitä, että prosenttiin hyväksytään vain heitot, jotka menee sukkaan, jolloin me saadaan se kaari lähtemään siinä kulmassa ja se pelaaja heittämään semmoisia heittoja. Itse heitteenä tiedettämässä. No niin, tuohon. Kysymystä ei nyt ollut. Ei ole, mutta vastaus on, että olen samaa mieltä, niin kyllä me ollaan hetki harjoittelussa tehty, että ei hyväksytä mitään muuta kuin sukkaan, jota niin lasketaan. Ja siihen, että on ollut hyvä heittää, että on tehty Jyri on ollut hyvä heittää, niin sillä ei ole vielä mitään tekemistä siinä, että voin saada opettaa joku muu hyväksi heittäjäksi. Että Jyri oli mua parempi heittäjä, vaan Jyri on varmaan parempi opettaa heittoakin vielä. Mä en ainakaan niin rohkeille sano, että vaikka mä olisin heittänyt hyvin, niin mä olen vielä kehu, että mä olisin niin kuin, mä en titulerää itseäni hyväksi heittovalmentajaksi. Mun mielestä mulla on vielä paljon opettavaa siinä sillä tavalla. Mulla on ajatus siitä, miten pitää heittää, mutta mä en ainakaan uskalla sanoa, että tulkaa kuulemaan, että teidän heitot on täysin kuultavaa. Tietyt asiat joo, mutta niin tässä mulla on opiskeltavaa vielä. Kiitos vihdeistä. Siinä on. No niin, kiitos Jukka. Ja kiitos kaikille osallistujille ja juniorivalmennusverkoston valmentajille, koripalloliiton kouluttajille panoksestanne suomalaisen koripallon eteen turvallista kotimaata.